Kato häntä laski. Mitä? Mitä? Kato en tiedä yhtä mitä teki. Haistelee vaan, että tulisi joku hajuseen. Ei puhu mitään, katso.
Heti meni katsomaan. On näyttänyt jos väistää. Väistää millään lailla, mutta se lailla ontuu. Olipa sitten syötiin. Sen verran varoitus, ettei se kaada sitä kelkkaa tuonne naviin. Retu ei ole nyt ihan vakuuttunut tosta. Mut kun ne housut haisee hyvällä. No joo. Ne haisee älyttömän hyvällä. No, eikö ole pimeässä huoneessa, kun siitäkin menee? Meinaat sä toi hormonitoimintaa niin kuin myös toi alatakkun aivotoiminta tänne niin keskiarvoisesti oma ikä. Joo. Mennään tuonne.
kenellä koirat ne, kellä on koirat, niin varsinkin ne, ketkä osa testiin ilman muuta autot tuolla. testiautot jätetään tonne, mutta sitten... Katsojat meidän koirat. Ei, niin sit sä jätät tuonne. Joo, sit annan kyllä olla siellä. Kenelle ei koiria autossa. Ja varsinkin koskaan tuossa Voitko sä olla siellä varmaan? Sitten ei voisi vähempääkin. Ja sitten kaikille tiedoksi pidetään tämän jälkeen pieni soppatauko. Että Shoppatauko. soppatauko. Joo. Soppaa vedetään tälleen sunnuntai kun. Mutta siis meidän Retu, joka esittää tätä omaa vahvinta aluettaan tässä, mutta aloitetaan ihan tästä alkupäästä. Koiran toimintakyky +1 kohtuullinen, eli se on ihan kelkalla ihan jämäkästikin ja pimeässäkin toimii ihan järkevällä tavalla. Muut asiat sen elämää sitten vähän häiritsee kuin rohkeuden puute. Että se on tätä hyvään se olisi saanut olla pikkasen jämäkämpi toimissaan ja pimeässä toimia niin kuin ripeämmin ja tehokkaammin ja niin edespäin. Mutta ihan varmasti riittävä määrä rohkeutta normitarpeisiin. Terävyys, erikoiskokeena toi seinä. Se on pieni, ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Mä vedin sen sitten ihan niin loppuun asti kun vaan mahdollista. Ja mä olin suunnilleen näin lähellä, kun se ei edes murahtanut, vaan se sanoi semmoisen. Mutta se oli ensimmäinen hetki, kun se oikeasti uskoi, että nyt toi ihminen. Sehän niin kuin viimeiseen asti on sitä mieltä, että ei toi tule päälle. Mutta kyllähän sitten sen usko ja oli sitten vähän närkästynyt siitä, että hän näin käänsi mulle sitten jopa pepun siinä vaiheessa, että oli tässä huonosti käyttäytyvä ihminen, mutta ei sillä mitään jäljelle jäävää, että sitten se unohtuu kyllä saman tien. Puolustushalussahan oli sitten kohtuullisen paljon tämäkämpi, eli siinä sitten teitä yhdessä, niin hän katsoo asiakseen ihan selkeästi sanoa, että ei tarvitse tulla. Ja siinä sitten näkyy kanssa sitten tavallaan sen toimintakyvyn, se viimeinen puute, että sitten mennään lopuksi sinne selän taakse, että no hoida sit sä kuitenkin se homma. Mutta kyllähän ihan haluu ihan voimakkaasti sanoa, että ei tarvitse tänne tulla. Eli puolustushalu on +3 kohtuullinen hilli. Eli ei siinäkään sitten enää sen jälkeen ole ongelmia, kun tuomari ymmärtää käyttäytyä. Taisteluhalu tänään, -1 pieni, ei sitä oikein. Hän sen verran otti omasta lelustaan kiinni, että me saatiin sille pienesti taisteluhaluun, mutta se semmoinen moottorihalu käyttää sitä omaa kroppaansa ja näin, niin se siitä koirasta puuttuu. Luultavasti hänen elämäntehtävänsä on jäljestää, mutta se ei tässä testissä tule esille. Hermorakenne +1 hieman rauhaton. Se on vahva kyllä semmoinen, eli ei se ole mikään hermostuva koira missään nimessä. Mutta sitten tasapainoiseksi pitäisi olla vähän enemmän semmoista jämäkkyyttä siinä tekemisessä ja semmoista, mutta että ei hän on jo unohtanut kyllä, että mitä täällä on tapahtunut. Sitten tulee esiin temperamentti, se koiran tapa havainnoida ympäristöä ja näin. Ja tämä varmasti koulutuksellisesti on se koiran kanssa ehkä se suurin ongelmakenttä, jos voi semmoisia hakea. Eli koira on -1B, hieman välinpitämätön. Eli se tulee esiin eri tilanteissa, että hän haluaa valita nenämaahan ja
tehkää ihan mitä teitä huvittaa. Mä siis oikeesti sain niinku lelulla räppästä sitä persuksille ja se ei niinku juurikaan niinku siihen kiinnittänyt sen enempää huomiota. Et sillä on niinku... Tämän motivoiminen on haaste. Mä voin kuvitella, että sä saat kanssa, että pienen Tivolin verran tehdä hommia, että sä saat sille niin oikeasti sitä boostia siihen tekemiseen. ja välillä tuntuu vähän, että me vähän niin kuin häiritään sen rauhaa, että sä haluaisit puostella täällä omiaan, eli haistella ja muuta. Ja sitten täältä tulee kaikkia tällaisia tyhmiä tynnyreitä ja pressuja ja kaikkea. Ja Helkkari, menkää nyt muualle, kun mulla oli tässä just tää haistelu kesken. Joo. Ja sitten koiran kovuus, pehmeys, se on hieman pehmeä, sitten kuitenkin. Et kyllä se muistaa, viimeistään vähän silmävalkuaisia muljauttaa, mutta se oman temperamentin puute tekee ne reaktiot kovin pieniksi. Elikkä me keskusteltiin niinku sitä, että mikä se on, millä se täällä menee. Ja se on pitkästi sitä, että se ei oikein ole, sille ei riitä se temperamentti siihen reagointiin. Ja sitten tuolla pimeässä se näkyy se pehmeys. Että se vähän kolahti niihin lautoihin, niin sitten se liike loppui siihen. Et sitten kun hän siitä sen pehmeysreaktion ylipääsi, niin sitten hän toimi hyvinkin järkevällä tavalla. Se hyvin niin kuin nassua toisen eteen hyvin raahalliseen tahtiin, mutta hän sitten taas pääsi jäljestyksen makuun, niin sitten iskäkin löytyi sieltä. Mutta kovuus on siis +1 hieman pehmeä. Luoksepäästävyys. Se voisi ajatella, että koira olisi hieman tai aavistuksen pidättyväinen sillä, miten se ihmisiin lähestyy, mutta se on sitä sen temperamenttia enemmän. Kyllä se on ihmistä kohtaan ihan hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Sillä ei vaan ole sitä sellaista boostia, jolla yleensä ajatellaan, että koira tulee ihmistä tervehtimään tai ihmisen kanssa on. Mutta se on sitä sen temperamenttia, mutta ei sen suhtautuminen ihmiseen ole millään lailla negatiivinen. Se on hyvän tahtoinen ihmistä kohtaan. Sitten koira on vielä kaiken lisäksi laukausvarma. Eli pisteitä me saatiin plusmerkkisiä 107, miinuksia meni sekä tuosta taisteluhalun että temperamentin puutteista 25, eli loppupisteet 82 pistettä. Ja sitten nyt saat sen vähemmän sotatun version. Kiitos.